Ja sitten hyvät ystävät alkaa lähestyä se hetki, jota moni on kiimaisesti odottanut, eli liigakausi 2025-2026 pian valmis lähtemään liikkeelle. Maali edustalle, puolustaja kärki teki nousua ja sitten Kiviharju tarjoaa maali eteen ja pikkuhiljaa alkaa maali miltei roikkua jo ilmassa. Sen verran kova pyöritys on IFK:lla menossa. Tässä Arttu Kärki ampuu maalille ja aavistuksen ohi maalista. Kiekko ohjautuu karjalaisen luistimien kautta. Kiviharju, siirto viereen, Kärki ampuu ja siellä lepää kauden ensimmäinen maali. Ensimmäisen syöttöpisteen ja Arttu Kärki, joka viime kaudella edusti niin Tapparaa kuin Ässiä, täräyttää kiekon reppuun ja peli on lukemissa 0-1. Siinä vielä Evan Buitenhuissin näkökulmasta nähtiin maalin taustalta tilanteen kulku. Marlo, Larsen, Lehterä ja Lehterä hakee jälleen syöttösuuntia ja löytää sitä Marloon, joka ampuu ja nyt on enemmän kuin läheltä piti tilanne jo. Sen kuitenkin selvittää Jukurit ja näin pääsee purun pistämään. Oliko se tolppa? Taisi olla tolppa, josta kiekko kimposi pois. Ivan kautta Johansson ja sitten vähän taakse syöttö, vielä puolenvaihto. Topia Synninen ja vielä joukot kasaan pistää Jukurit. Hyvin kyllä jo pyörii sen ylivoima. Puolenvaihto, Haatanen ampuu ja sinne menee! Sieltä tulee Jukureiden kauden ensimmäinen maali. Onpa laadukasta ylivoimaa Viikinkiheimolta ja Alex Haatanen maalin tekijänä ja Jukurit tasoittaa pelin 1-1. Vaikka Hovisella pelin puolivälin tienoilla oli vain 3 torjuntaa, niin lukemat taululla ovat nyt 1-1. Juuso Arola, syöttö viereen, Tammela hyvä puolenvaihto, maali! Thomas Olsen iskee kiekko reppuun ja Jukurit tekee illan toisen ylivoimamaalissa. Ja 4 sekuntia jää sitä ensimmäistä jäähyä jäljelle, joten vielä pääsee 2 minuuttia pelaamaan ylivoimaa Mikkelin Jukurit. Norjalaispelaaja, 30 Oslossa syntynyt Thomas Olsen maalintekijä pelaa toista kauttaa Jukureissa. Ja nyt erikoistilanne pelaamiseensa, ylivoimiinsa on tarttunut täydellä teholla Jukurit ja johtaa ottelua. Tässä vielä Jukureiden YV-pyöritystä uudestaan, loistava levitys ja siellä on seisomassa. Ja sitten nuori latvialainen Smith, kookas kokoinen puolustaja, pysyy kiekossa. Toinen puolustaja Borge Roy nousee kulmaan ja Jukurit saa jatkettua painetta. Jukurit on toisessa erässä kyllä päässyt hyvin peliin sisälle ja pääsee iskemään seuraavan maalin. Alexander Ruuttu täräyttää tasavajaa tilanteessa pelin 3-1. Ja Mikkelissä on seuraavaksi melkoiset bileet käynnissä. Onpa pelin kuva kääntynyt toisessa erässä erittäin vahvasti Jukuri voittoiseksi ja Jukurit käyttää tilanteita hyödykseen. Jo harjoituskaudella erinomaisessa vireessä ollut. Edustalle Petrus Palmu uudestaan alueelle sisään. Ja Jori Lehterä jättää ja Nykyri tulee parempaan paikkaan ja ampuu maalin. Sieltä ampuu Niklas Nykyri puolustajan tontilta ja iskee peli 3-2 ja tekee IFK:n kannalta erittäin ison maalin. Tässä on vielä reilu 16,5 minuuttia ottelun kolmatta erää jäljellä. Siinä 19-vuotias Jokipoika kasvatti, joka viime kaudella teki 1 maalin, 7 syöttöä. Tällä kaudella onnistuu nyt heti kättelyssä. Jori Lehterä siinä on esityön tekijä Petrus Palmun kanssa. Seppälä pyörii kulmauksessa. Ja Seppälä tulee kiekko kanssa esille, tarjoaa viereen Bruno Jalasti, ampuu ja siellä lepää. Siitä pääsee Bruno Jalasti iskemään uransa toisen liigamaalin ja tekee sen isoon paikkaan. Ja Helsingin IFK 2 maalin takaa jo asemasta tulee tasatilanteeseen 3-3, kun reilu 9,5 minuuttia ottelun kolmatta erää on jäljellä. 19-vuotias IFK-kasvatti on Bruno Jalasti, joka iskee kiekon tässä reppuun.
Ja Jesse Seppälälle luonnollisesti syöttöpiste tuohon äskeiseen maaliin. IFK tulee taas, Lindbom ampuu maaliin! Upea kuti yläpesään Petteri Lindbomilta. Ja se pistää jo Lindbomin hampaat nauramaan pikatahtiin. IFK menee jälleen johtoasemaan pelissä. Näin kovasti kääntyilee peli puolelta toiselle. Melkoinen sykäys IFKlta ja yhtäkkiä IFK johtaa peliä Mikkelissä 4-3. Tässä IFK-alueelle sisään Panu Mieho tällä kertaa passaa ja siihen B-pisteen yläkaarelle tulee Petteri Lindbom. Ja Ford vie aloituksen nimiinsä, siitä ampuu Hynninen, sen pystyy blokkaamaan Sud. Ja sitten lähtee Petrus Palmu ja on valmiina ratkaisemaan tämän ottelun Mikkelissä. Ja sinne menee kiekko, 5-3 tyhjään maaliin. Ratkaisumaalin tekee Petrus Palmu, tekee tämän illan toisen syöttöpisteen. Pitkään Jukurit taistelee IFK:ta vastaan, mutta lopulta tulee ex-Jukuri-pelaaja Palmu, joka kuittaa 3 pisteen arvoisen potin.